Mä sain tämän videoidean yhdestä ihanasta kommentista. Kiitos sen kommentin kommentoijalle. Ja tämä video on siis video, jossa mä kerron teille vinkkejä 9. luokkaan. Eli mitä kannattaa huomioida, kun menee 9. luokalle ja nimenomaan mitä mun mielestä kannattaa huomioida. Ja jos sua jännittää 9. luokka, niin toivottavasti tämä video auttaa sua ja muutenkin ihmiset, jotka on menossa 9. luokalle, niin toivottavasti tämä video auttaa teitä. Kannattaa ottaa huomioon se, että puhutaan tosi paljon tulevaisuudesta. Siis todella paljon, ainakin mun kokemuksen mukaan. Puhutaan tosi paljon tulevaisuudesta 9. luokalla. Eli ei kannata niin kuin säikähtää sitä, että 9. luokalla puhutaan tosi paljon tulevaisuudesta. Sun ei tarvitse tietää sitä, että mitä sä teet työksesi. Sun ei tarvitse tietää sitä. Jos joku kysyy sulta, sä voit sanoa esimerkiksi jotain asioita, mitä sua kiinnostaa ja mitä sä haluaisit tehdä, mutta että esimerkiksi et sä et tiedä sitä. Että mitä sä haluat tehdä, jos et sä oikeasti tiedä sitä. Ja sun ei siis tarvitse tietää sitä asiaa todellakaan, että mitä sä haluat tehdä. Vaikka mä siis itse tiesin jo 6. luokalta, että mä haluan olla media-alalla töissä. Tai edes jollakin tavalla niin kuin tehdä mediaa. Niin sun ei tarvitse tietää sitä. Edes 9. luokalla. Ja ei tarvitse ottaa paineita siitä, jos ei tiedä sitä unelma-ammattia tai sitä ammattia, mihin haluaa niin kuin lähteä opiskelemaan. Ota ihan rauhassa itsesi kanssa aikaa siihen, että tutustut eri ammatteihin, aloihin ja että mietit, mistä sä tykkäät ja mitä sä haluat tehdä. Yhteishaku tehdään joskus maaliskuussa, helmi-maaliskuussa, eli aika aikaisin siihen nähden, että kesällä vasta loppuu peruskoulu. Joten sun kannattaa silti alkaa ajattelemaan sitä, että mitä suurin piirtein sä haluat tehdä. Ja sun ei kannata säikähtää sitä, että nyt pitää hakea yhteishaussa johonkin. Ja aina voi lopettaa opinnot kesken. Se on yksi asia kanssa, minkä mä haluan tässä mainita. Aina voi lopettaa opinnot kesken. Sitten kun on päässyt peruskoulusta opiskelemaan sitä alaa, mitä on nyt hakenut, niin aina voi lopettaa opinnot kesken, jos ei se tunnu hyvältä opiskella sitä alaa. Jos sua alkaa ahdistaa jossain kohtaa 9. luokkaa, vaikka se lähteminen sieltä koulusta, niin suosittelen keskustelemaan jonkun sulle tärkeän ihmisen kanssa tästä, että sua ahdistaa. Ja sitten yhdessä te voitte puhua siitä ja keksiä keinot, että mitkä vois auttaa siinä ahdistuksessa. Mutta tällaisia asioita tuli mieleen ja toivottavasti tämä video auttaa teitä. Ja sanon vielä tähän loppuun, että teidän ei tarvitse jännittää. Teidän ei tarvitse jännittää, kaikki on hyvin. Ja ahdistus ja stressi ja kaikki tunteet on sallittuja, mutta täytyy muistaa se, että miten niitä tunteita käsittelee. Kaikki tunteet on sallittuja. Eli mikään tunne ei ole kielletty. Haluan vielä muistuttaa teitä, että kaikki tunteet on sallittuja tässäkin asiassa. Puhukaa teidän tunteista, jos haluatte. Ja siis mä suosittelen puhumaan teidän ajatuksista peruskoulun loppumisesta. Hyvin todennäköisesti se auttaa teitä elämässä eteenpäin ja 9. luokalta vielä eteenpäin.
tässä oli mun vinkit, jotka tuli nyt tässä yhtäkkiä mieleen. Ja toivottavasti nämä vinkit auttaa teitä tällaisia niin kuin, mielen hyvinvointiin liittyviä vinkkejä, jotka sitten liittyy 9. luokkaan.